Kuuman Perunan kakkoskausi nyt Areenassa. Tässä yksi jakso siitä, mutta käy kattoo loputkin. Linkki alhaalla. Helsinkiä riivannut murhaaja oli iskenyt taas. Seinille roiskunut veri tai ruumiit eivät enää hetkauta minua, mutta läheisten suru, se on aina yhtä raskas käsitellä. Minun on kerättävä ajatukseni. Tekijä vaikuttaa melko perinteiseltä, ennalta arvattavalta sarjamurhaajalta, mutta eräs yksityiskohta häiritsee minua. Pelasimme lauantai-iltana ystävieni Matin ja Kaisan kanssa totuus vai tehtävää. Okei. Ootko koskaan pissannut julkiseen uima-altaaseen? No hei, kuka nyt ei jos ainakin kerran? Mitä vittua? No okei, vaan yhden kerran. Suutuin ja lähdin välittömästi kotiin. Mutta minun on pakko keskittyä tapaukseen, tai ihmishenkiä kuolee. Murhaaja on jättänyt joka murhapaikalle johtolangan. Onko tämä joku sairas pila? Ei. Matti ja Kaisa olivat tosissaan. Näin netistä, että iso prosentti ihmisistä luiruttaa uima-altaaseen kuin vastuuttomat vauvat. Ihan oikeasti. Miksi minä en tiennyt tästä ennen? Hyi. Murhaaja iski taas. 16 iskua suoraan rintaan. Plus varuiksi 200 vielä lisää. Ei, Petteri. Osa työtäni on kohdata surevat omaiset, mutta mikä voisi tuoda lohtua läheisen menettäneelle? Mitkä sanat voivatkaan keventää surutyötä? Ihmiset varmaan kakkaavatkin sinne uima-altaaseen. Mitä? Niin. Että jos se kloori kerran kaiken puhdistaa, niin ehkä se on sama sitten päästellä kaikki. Ei, että on muitakin harrastuksia kuin uinti. Minun on vaikea keskittyä, mutta pakko saada ajatukset takaisin tapaukseen. Tuntuu kuin ratkaisu olisi aivan silmieni edessä. Mutta silmäni ovat sumentuneet todennäköisesti kusesta, jota lilluu altaassa, jossa minä, kuukausijäsenyyden maksava asiakas, uin. Kuka tämä sosiopaattirikollinen on? Miten minä saan hänet kiinni? Kyllä minä nyt periaatteessa sen jotenkuten ymmärrän, että kotona suihkussa, mutta ei nyt perkele altaaseen. Tarvii. Aivan käsittämätöntä. Jonkunlainen kohtuus. Tarvii ajatella vaan ihtiä. Murhaaja oli iskenyt kenenkään huomaamatta ja vielä ihan toimistooni vastapäätä. Roisto leikkii kanssani. Tuntuu, että alan menettää järkeni. Etsivä. Minulla on teille tunnustettavaa. Oletko sinäkin virtsannut altaaseen? No, oon vaan joskus, mutta miten se tähän liittyy? Minä tulin tänne, koska tämän on viimein loputtava. Minä olen etsimäsi sarjamurhaaja. Hyvä Jumala! Tarvitsen psykologista apua! En tahdo tappaa enää ketään! Tajuatteko te? Etsivä, minulla on teille vielä yksi uhri tunnustettavana. Teidän vaimonne. Jumala, milloin tämä tapahtuu? Tänä aamuna 9 Mäkelän kadulla. Minä olin tänään Mäkelän kadulla uimassa kello 9.00. Uin rintauintia ja meni vettä hetkenkin vielä. Miten se tähän liittyy? Kustasi on keuhkoissani. Kuule. Eikö tää juuri? Helsinkiä riivannut murhaaja on iskenyt taas. Tekijä vaikuttaa perinteiseltä sarjamurhaajalta. Aktiivi-uimarit ovat jostain syystä kohteena. Vaikuttaa selkeältä keissiltä, mutta eräs yksityiskohta
häiritsee minua.